Siis mitä kuulitte tai näitte? Se tärisi pikkusen ja sen jälkeen pomahti. Vakiope Mari katosta lalli. Tietenkin teillä on internet. Ei. Miten ihmiset reagoi? Jokohan me ollaan kohta perirri. Ei tästä pitkä matka enää oo. Ei kysymys. Eikä sillä. Päivää! Voisitteko te kertoa missä on tuossa? Missä on linna? Vaadhan menemään. Your heart filled indeed. Being a pirate is a recipe. Do what you want 'cause a pirate is free. You are a pirate. Kiitoksia. Mulla on vähän kummallinen olo jalossa. On kyllä taas kastellut suusta. Mun suusta sillä on koiransa. Eipäs kun katissa. Koiransa. Katissa. Koiransa. Katissa. No niin, siellä suusasteli. No sun täytyy kyllä hakijanne. Joo, oota. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor he told me what to do. He told me to ting tang, walla walla bang bang. Ting walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang. Ting walla walla bang bang. No! Löytykö suussa? Oli vielä Kauhea räjähdys. Siis täysin paniikissa kaikki. Äidit huusi ja huusi ja lapset tuli kaikki 3. kerroksesta. Kauhea rehua. Pää kiinni.